sarjan toinen osuutta. Valmistautuu 5-8. Nämä ovat meidän toiset kisat. Viime viikolla on kuulla Kiikkanummella. Nahan radalla on jo pari numero 58, eli Ilona Ohjanan Emmi Lavikka Border Agility Teamista. Minun jännittää niin kauheasti. Niin, se kuuluu. Ei liikaa. Ei silleen. Kyllä me huomaan, että me sotkeenut omissa jaloissa, koska renkaalle piti lähteä kääntämään. Meidän joten jalat menee solmuun. Koirahan meni ihan mahtava. Se on 3. Ja silloin kyllä se on niin ihana, kun se on niin joku tämmönen kuninkaan. Se on hirveän ystävällinen sulle. Lähdössä pari numero 60.